Täällä on Joel-Tomatti. Nyt lähdetään niinku Superpark-video tekemään. Kyllä. Täällä on meidän kuvaaja. Sitten on meidän kaveri. Ja lähdetään täältä. Me ollaan Turun Superparkissa. Täällä ihan vitsikorkeassa tornissa. Niin lähdetään alas. Mennään tonne jonnekin trampolin. Mä tiedän hyvä paikka minne mennään. Kiroilla tai sanoa semmosia videoissa. Mä tiedän minne mennään. Mennään paskasaan. Ei. Mennään trampoille. Tai sitten sulla ole ihan huono video. Ai vittu. Ei saa kiroilla. Huono video sulla. Sitten lähdetään tonne trampoille päin. Tonne noin. Tänne päin. Lähdetään sitä. Mennään sit jossain kohtaa tuolla lämäritutkalla. Tää on meidän eka niinku tämmönen video. Tai tämmönen normaali, että jos on Me ei voida liikkaa tätä videoa, elikkä Se pystyy edittaa tiedoksi. on pakko kokeilla. se ei toimi. Rikki. Kyllä se toimii, mutta se on rikki. Katsotaan, mitä Jolle Tomatti saa. Hyvä tässä. Onko se fiksattu? Oh! Jes, se on fiksattu. Se nyt toimii. Tälläkin mun joku 5. kerta, kun mä pelaan tätä. Mä oon pelannut tätä vaan joku 1 kerran. Mäkin haluan testaa. Joku aika. 22. Aina mä haluun testaa. Me lähdetään. Täällä on laginen. Epa. Voi vapaa. Se lykkuu. Ota se. Okei, no mä voin lähteä tähän. Älä lähe. Pysy siinä. This video is Ramppa. and it's sponsored Mut mistä saadaan? This video is sponsored by 2023 Travel Kakapupu. Kakapupu Akseli, pidä tuplaa selälleen. Mä tässä. Hui, juma. Aku, kato tää! Tää on kun Jalle vetää flippi. Duo flip! Mutta sitten ei katso tonne foamiin. Siinä on se yksi riski. Mä en koskaan kokeillut niinku. Miltä tää näyttää? Tää ei edes näyttää tästä puhelimesta, että mä hyppäsin hirveän korkealle. Lähdetään vetää foamiin. Oi jes. Aku, se ei kadonnut. Se on hyvä asia. Ota siitä. Anna. Ukulele. I will do a flip. My name is Ukulele and I will do a flip today. Look. Mä kuvaan. Okei, moi. Me ollaan Superparkissa. Täällä on Aku. Meidän kameramies. Ja sit mä. Niin. Mitä meidän pitäisi tehdä täällä? Onks ideoit? Ei varmaan. Ei. Oisko... No Aku, tee jotain, mitä sä osaat. Tee paras temppu, minkä sä osaat, Nitro. Ujuma! Oliko sä koittamassa normivolttia vai tuplaa? Vai mitä sä olit tekemässä? Oi! Ländäs! Meniskö niinku? Voinko mä tää kamera? Hello guys! I am the cameraman. No you wait. Fuck you. No Jalle, tee nyt joku. Duo flip. Duo flip. Aku heitä puhelin. Mä haluan olla
meidän kanavalla. Eli me ollaan Superparkissa. Täällä on Akseli. Moi. Moi. Sitten täällä on meidän kameramies Uuno. Joo, kameramies. Ja sit mä. Niin. Moi. Tämä kaunis sama. Oi, jes. Ei nyt sä lähet ketään. Tuo jälleen. Kerrankin olla se kameramies. Joo. No niin. Mitä mä kuvaan? Okei. Do a flip. Do a flip. Why aren't you doing a flip? Vaihtaa paikkaa, tulkaa. Okei, vaihdata paikkaa, boys. Minne me mennään? Mä tiedän. Tääks piilohippaa? Tehdään se. Naista. Mennään nyt. Miksi sä hakkasit sitä mun puhelimesta? Okei, se säästyy. Mennään sinne lämmitutkalle. Ei, mennään sinne. Mennäänkö sinne pimeeseen paikkaan? Joo. Mennään pimeeseen paikkaan. Nyt tästä tulee kauhuelokuva, episode 1. Episode 1 of kauhuelokuvaa. No niin, nyt me mennään pimeeseen paikkaan. Täällä ei edes näy mitään. Kuule se missä sitä sulle? Nyt mennään käydään sen lämäritutkalle, sit mennään autoihin. Oh. Kyllä. Kuulisinko sulla kännykkä? Okei, saat kännä. Okei. Lähetään tonne miksi joka paikka pitää juosta? Lämäritutkalle. Ei meillä ole aikaa, tulla aikaa. Nyt on. YouTube-video niin pitää olla parhaat nyt. Ota kännykkää anna se vaikka suunnalle. Nyt lähtee. Hyvät Hannes. Noin ihan. Jos ollaan yksi peri. Au. Ei pitää lähteä, tässä ollaan kaunis. Ai. 180. Näin. Nyt me tarvitaan vaan kiekko. Mä kuvaan. Voinko mä kuvaa? Tulkoon mä tän nopea. Paras. Tänään on melkein 200. Et. Tuskin sinne pääse. Mun ennätys on 50 täällä. Ei sun pitäis saada. Voidaan katsoa. Joo. Katos tää. Onks kaikki valmiit? Joo, kaikki on valmiit. Pyssaa. Nyt oli hyvä. Nyt oli hyvä, ei edes mennyt minnekään. Hei, tyypit. Mä sain idea. Mitä jos mä menen tonne kuvaamaan? Sieltä tulisi, ei se niin hyvältä näyttäisi. Ois ylhäällä kontenttia. Osuuko? Ei edes mennyt. Jälleen. Mä otan vähän protectionia ja mä kuvaan täältä. Mä haluan vähän protectionia. Mä pelottaa, että tää hittaa mua. Ei sun tarvitse pelkää. Hei, mä tarvinnut parhaamman, mitä tää vitsi saa. 59. Mä aion haastaa sut oikeuteen, jos sä osut muuhun. Mikä 5 vuotta? Häh? Te näitte! Se on videolla! Kattokaa sitä! Uusi ennätys! Damn. Oikeesti! Uusi ennätys. Tää on paras mailla, mitä täältä saa. Joo, se on tommonen pikku skidin maila, ja se on paras tässä. Kato pikku skidin maila. Pikku skidin. Jos tälle ei tuu 60, niin sitten millään. Noniin. Katsotaan, jos se saa 60, niin teet Sitten täytyy... video loppu, jos se saa 60. Oh shit. Jos sä saat 60, niin sun täytyy tilaa. Ei, oi. Mikä on? Oh my god, toi oli huono. Video ei loppu. Video ei loppu, koska tää on Gucci content. Jalle tuu. Okei, vielä 2. Vielä 2 yritystä. Mistä kiekko parempi? Jos se saa 60, niin sun täytyy tilaa ja tykkää tästä videosta. Jos mä saan 60, niin kun on 60 tilaajaa, niin sit tulee joku ultimaattinen spessu. Joo, sit täytyy olla joku tunnin video. Mennään lähemmäs. Ja me lähemmäs. Mä tiedän mikä se video on. Joel pelaamassa. Okay, onko se screen recordaa niinku kun sä pelaa sun puhelimella vai mitä? Vai aiotko vaan kuva? Tehdään tunnin video. Siitä tulee sit aika trash. Kanava videot, missä mä rakennin sinne. Okay. No sä Mä lyön vetää, että sä tuu ikinä. Missi! Tää viippaa. Viimeinen! Yes! Tuu mä teen tästä. Joo, ei tullut mitään. Aiotko vielä yrittää? Vielä yksi ihan vippaa. Ihan viimeinen vielä. Ihan viimeinen, sä pystyt tehdä sen. No se Rage kuittas. Minne mennään nyt? Auto.
Ei autoja, ai vittu. Mennäänkö me tänne autoihin vai? Voiks joku ottaa tää kameraa, että mä voin mennä tästä? Mä voin ottaa sun. Anna. Joo, otapas se mennä. Voiko siitä lähtee? Sä oot vaan tyhmä. Mä lähden kuvaan nyt. Ihan sama nyt on. Lähdetään kattoo mihin näistä on. Ei mä yllä tänne. En mä yllä tänne vitsi polkimiin. Ottakaa hetki mä. Miten sitä voi siirtää? Hei, voinko mä kuvaa tästä? Et kun mä haluan. Vaihdetaan kamera sitä. Hei itse, pommiin. Noin, toki. Kui jumala. Onneksi. Valmiiksi varmaan rikki. No ei oo rikki, mutta ei enää. Nyt mä koitan vähän rauhallisemmin. Vaihdetaan ihan just. Mä haluan vaan nyt päästä. Ei kun lähtikää menee, mä annan se parin kierroksen jälkeen. Oh shit, nyt kyllä tulee paha jälkeen autolle. Noniin, tulisko nyt tästä kierroksesta jotain? Ei. Noin. Nyt lähti liikkeelle. Mä tuun Uuna, mitä sun kävi? Mitä siellä tapahtuu? Aku, älä nyt tuu päin. Oh shit! Ei! Se tappaa mut! Ei! Varikon kautta nopea pysähdys. Ei, älä aja päin! Shittin kanssa. Tää ei ollut hyvä juttu. Ei! Mä tein kunnolla. Mitä vittu? Ehkä kannattais lopettaa. Ei! Anna se kamera mulle! No miten? Anna se! Ilman mä pysähdy. Tos. Ei, mä oon jumis! Siitä voi sulla ajaa. Ehkä. Stop! Tuu tähän. Toi. Vittu mä en luota. Nyt pitäis olla mikit, et se kuuluis paremmin toi ääni. No käsittää sinua täältä. Heippa! Mitä se jääkö tänne vaan asialle? Ei vava. Vittu mä pelottaa, että tää puhelin tippuu. Se varmaan tekeekin kohta. Ei saakeli. Ei näe toinen. Ja anna sit tohon Uunon viereen. Ehkä toinen. Eipä jäädä siitä. Olen täällä parkour-alueella hetkinen. No. No niin, legendaariset minisramput. Aha, mun puhelin lipsaa. Ei saa Kehit se video mulle. Joo. Joo. No miksi se loppuisi se video? Jalle. Miksi se loppuisi se video? Jalle. Mä otan puhelimen. Hei tässä. Lämmin tosta alas.
Sit lähtee. Ei älä tiputa sitä. Testi oikoreitti. Jälleen tomaatin täytyy mennä köyhään. Oi. Jes. Mä selvisin. Mä en delannu. Ota. Mennään liukumäkeen. Mihin liukumäkeen? Se on sun. Apua ei lenkit tiedä. Vaikka kysyä mikä liukumäki, mä en varma tarkoittaako se tätä. Mä olin vetämässä, mutta siinä mä taisin, että se pomppaa noin. Kuolkaa fängammaa. Ei mä alas mennä uusiksi sieltä. Walk. Uno. Odottaako mä liuun alas? Aku liuta puhelin tänne. Mä en oo vittu. Oi, hienosti tulee mun päälle. Annaks se puhelin? Vitsi korkein. Mä en käynyt. Puhelin. Mä haluan, se on halvi. Oida! Mä testin mitään. Jään. Miksi te jätit? Jalle ekana. Mitä? Jalle eka. Hyppää pimeyteen. Eiks niin Aku, että täällä oli hämähäkki viimeksi? Saaks mun kännykkä? Vittu. Muka peräs lähtee trampoleen. Poppiin. Se tippuu. Mikä? Täällä ei näy mitään. Ei varmaan. Katsoin vähän nopeammin. Kun katsoin sitä videoa. En mä tiedä. Meillä on Kato sen punaisesta. 12 minä, sit on ne toiset. Tehdään tästä joku 20 minuuttia. Miten? No, Täältä ylös. Jos tuntuu, että ei oo mitään liukumäkiä, nyt on. Sitten ei oo. Mäestä. pitäisikö lähteä skuuttia skeittiparkkiin kuvaan? En mä tiedä, mulla on kenkiä. Ei tarvii olla. No se on huono ilmakenkiä. Mut mä voin silti. Saaks siellä olla kengät? Anna kamera. Ei oo ketään muuta. Juomatauko. Ei. Sitten skuutti ja skeittiparkki. Musta tuntuu, että tää on mun pahin pelko. Aku, ota kännykkä. Ei. Virta vähissä 20% suli. Ota toi nyt. Ota toi hetkeksi. Mä hakee kypärä. Sun pitää, se on sääntö täällä. Noin. Mä en jaksa edes tulla tänne. Näin. Sitten ypärät päähän. No, mä laittaa puhelin tonne. Te ette näin. Ota, mä otan kännykän nyt tätä. Koska mä oon se tän kanavan. Otat nyt vaan jonkun. Oi. Onko vähän vaikeet niinku yhdellä kädellä skuuttaa? Toinen skuuttaa. Ei tää on niin liukas. Oot huomut? Joo. Tää on niin surkeet sukilko. Mut mulla on... Tää liukuu. Vedä jolle. Flippi. Vedä jolle. Nyt lähtee tosta alas. Vedä siitä aloin. Nyt on crazy. Okei, ehkä skuuttiparkki oli siinä. Ei. Jalle. No. Mitä seuraa Akseliin? Uuna lähti jonnekin. Aku, käydään täällä. Täällä on portit. Mulla ei oo mitään tuommoista Burger Kingin megahampparia. No, mitä jos on? Nyt mä löysin hyvän tavan skuutata.
Onneksi mä oon skuutannut, kun mä oon pelannut Pokemon Go. Niin crazy! Me tultiin just. Okei. Nössöilyä. No se, että mä en osaa skuutata niinku mitään legit skuutitemppua. Ehkä just vipiin. Et sinänsä ehkä parempi, että otatte siinä. Te näette nyt ehkä jotain. Mut miettikää, jos mä kaatuisin. Jos niin amatööriä, että mä skuutaisin tästä puhelin kädessä. Sitten puhelin tippuis. Siitä tulisi kyllä ihan hyvä kontentti. No vittu ei tuu! Sairaalalaskusta en tiedä. Sä oot mennyt käynnissä. Jessa! Etsitään Uno poikaa! Uno poika etsiminen jakso 1. Mene minitraapuun, se on pakko käydä aina. Menee ohjista. Ehkä tajua missä se on. No. Ei oo tornis. Kato tätä jolle. Rampaat. Ole kuva toi. Mä teen tolle. Nyt tulee Akselilta crazy temppu. Oi juma, hei. Mitä haisee? Me on kuvattu 17 minuuttia, joku 5 minuuttia. Mennään trampojen lopettaa. Täällä on niin paljon kaikkea, ettei tätä nyt yhdessä 20 minuutin kestoisesta videosta voi tehdä, mut ollaan otettu nyt parhaimpia paloja tähän videoon, mitä täällä niinku on. Paitsi kenttää. Mut nyt tulee lopetus trampoilla. Ei. Sitten kun me ollaan kuvattu tää video, niin sit ehkä. Nyt lähtee, katsotaan. Oliko ne ehkä saanut päästä siihen? Oi. Oh. Lähdetään. Oku, tonne hyppytorniin. Hyppytorniin. Sinne lähdetään nyt. Voi. Voi. Mennään siinä. Okei. Ui. Tehdäänkö lopetus? Ootko tykkännyt, mäkin tuun? Tehdään lopetus täällä. Ei lopetus. Okei. Kädet. Jolle, hyppää sä eka. Okei. Tehdään silleen, että no mä näytän. Hyppää. Kuvaa mua. Hyppää. Hidasta tää kohta. Pidätkää ja tykätkää. Tässä tulee lopussa, kun me hypätään, niin se olisi moro.